Joo, otetaan se, joo. Morjesta, Jarmo! Joo! Et sä kato mua häiritse ollenkaan, joo. Kyllä, kyllä, kyllä. Mitä sinne, joo? Joo, joo. Joo, kato, me lottovoittajat ollaan monitaitureita. Joo, tässäkin parasta aikaa. Kuorin pähkinöitä ja kaivelen kiviä ja... Kiviä? Vatelen viinirypäällä ja vähän tärpättiä samalla. Joo, joo, kyllä. Joo, miten se on mahdollista vai? No joo, kato, 20 vuotta on aluksi niinku harjoitu. Kaivelee noita kiviä tossa ja niin viimeisenä päivänä loput hoitaa lottovoittoa. Joo, kyllä. Kyllä, tää on tällaista, joo, joo. Joo, tässä joutuu vielä itse kuitenkin rouhimaan. Kyllä, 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 näillä mennä, näillä mennä.